on kolme todella tärkeää asiaa. Ne ovat syöminen, juominen ja muotinäytös. Ja tänään aiomme keskittyä tähän kolmanteen osa-alueeseen, eli muotinäytöksiin, nimittäin ihan näillä näppylöillä on alkamassa tämän vuoden myönnettää muotinäytös Fashion One Man Show. Oli hienoa, että tuossa alussa saatoin toivottaa teille sekä hyvää iltaa että hyvää yötä. Se osoittaa, mikä runsaus tässä on pelkästään jo toivotuksissa. Saati sitten tässä muotishowssa, jonka teidän elävät silmät ja kohta näkevät. Usein pohditaan sitä, että mikä asia milloinkin on muodissa. Se on hyvin vaikea sanoa, koska muoti muuttuu niin nopeasti, mutta sen minä uskallan sanoa, että muoti on aina muodissa. Muoti ei mene koskaan pois muodista, ja sen huomaa jo täällä nimittäin satoja ihmisiä on tullut seuraamaan tätä muotishowta. Ja kohta te näette, mikä muoti tällä hetkellä on muodissa. Mutta ennen kuin menemme tuohon muodin kiehtovaan, syttivään maailmaan, kuunnellaan hieman musiikkia. Mutta älkäämme nyt kysykö itseltämme, että kuka maksaa viulun, vaan kysytään, kuka soittaa viulua. Hän on Simo! Huikaiseva, ei Simo, vaan Elisa Järvelä, tervetuloa!